ja moi! Tänään lähdetään tummentaa Civicin lasit halvimmalla tummennuskalvolla, mitä mä vaan löysin. Ruvetaan tummentaa. Ensimmäinen lasi olisi siinä. Siitähän tuli itse asiassa aika hyvä. Joo, tokas tuli muuten hyvä, ei oo ilmakuplia, paitsi tossa. Sivulasi onnistui tosi hyvin, takalasi ei. Tää ei asettunut oikein mitenkään. Oli tosi hankala saada se tuolta reunoista paikalle ja jostain en saanutkaan. Edellinen tummennus onnistui niin paljon paremmin. Voit katsoa sitä tosta. Kiitoksia, tilaa kanava. Moi.